Onneksi olkoon ensinnäkin Vain elämää voitti. Kiitos. Mites mä näin eilen Twitterissä, että Alexander Stubb hehkutti ihan hirveästi sun biisiä. Mistä tää johtuu? Tiedät sä tämmösen? Onko hän mennyt sekaisin vai onko rap kuollut vai mitä? Mä tiedän, jos Stubi twiittasi mulle kanssa, koska on seuraava Helsingin keikka. Että ihan hauska. Toi on Vain elämää hommaa, että ihmiset on löytänyt niin laajalla skaalalla nyt vihdoin viimein tämän meidänkin edustaman genren ja tokihan se tuntuu hyvältä. Miltä se tuntui, kun Jari Sillanpää veti sun biisi? No se oli samalla lailla kuin kaikki noin, niin olihan ne älyttömiä juttuja. Mä katsoin ne sitten telkkarista myöhemmin itse ja pääsin niihin samoihin hyviin fiiliksiin kyllä uudestaan. Että sama sellainen iloinen ja onnellinen. Tietysti niin kuin kaikki suosittu, niin tääkin on herättänyt myös ristiriitaisia tunteita Vain elämää. Totta kai Jouni Hynnysen kommentit ekana. Mitä sulle tulee mieleen niistä? Hän siis kritisoi tätä täydeksi paskaksi tätä ohjelmaa. Ai jaa, en mä oo kuullut. Sano nyt jotain. En mä kommentoi tällaisia. Okay. Siis eikö se kuulu tähän vähän, että niinku aina jonkun täytyy päästä myös kritisoimaan? Eihän se ole tehnyt mitään oikein, jos joku kritisoi. Niin, siis ihan sama. Oikeastaan jotenkin mä oon kantanut biittaa sille niin pitkään ja kohdannut kritiikkiä niin paljon, että ei kyllä oikeastaan mikään tunnu sitten tossa vaiheessa. Niin kuin ei viisari värhädä tollasesta. Miten silloin nuorempana, minkälaista kritiikkiä tuli? Siis ihan siitä perus, kaiken näköistä. Ei niihin kannata liikaa palata eikä niitä sen enempää miettiä. Tekee vain aina omaa juttua ja keskittyy siihen, mitä itse osaa tehdä. Miten jatkuu ilta tästä, mitä aiot tehdä? Otetaan tuossa, syödään hyvin, kilistellään vähän ja huomenna pitäisi mennä kuvaamaan mun seuraavaa musiikkivideo Kyyneleet, niin ei voi mitään pitkää iltaa vetää. Minkälainen tämmönen, teillä on huomenna kuvauspäivä, ne on ilmeisesti aika kuitenkin pitkiä ja raskaita. Minkälainen semmoinen päivä on? No joo, se riippuu. Nyt me ollaan kuvattu jo 1 päivä ja tehdään tää 3 päivän setissä, niin ei tarvi olla 15 tuntia siellä setupissa. Mutta siis ihan, kyllä ne menee. Onneksi olkoon vielä kerran. Kiitos. Sairaan hyvä ohjelma.